Terve, mä oon Jorma Seppälä, alkuperäiseltä koulutukseltani radio- ja TV-asentaja. Mä oon suorittanut myös tietojenkäsittelyn ammattitutkinnon ja tietokoneet on olleet aina harrastukseni. Ensimmäinen koneeni oli Commodore 64. Kotisivuja olen tehnyt harrastepohjalta. Tällä hetkellä ylläpidän kyläyhteisömme kotisivua ja se löytyy osoitteesta hakunilayhdistys.com. Olen tehnyt sivuston kokonaan Notepad++, eikä minulla ole varsinaisesti mitään työkaluja sivustojen tekemistä varten. Hakeudun tähän koulutukseen, jotta saisin tietoni ajan tasalle, sillä tällä hetkellä ne ovat jossain 2000-luvun alkupuolella. Tekisi mieli suunnitella ja toteuttaa hieman vaativampia sivustoja kuin tämä esimerkkisivusto on. Kiitos, että kuuntelit videoesittelyni. Palaillaan. Moi!